10 minuutin mindfulness-harjoitus, tunteiden havainnointi. Anna itsesi jälleen löytää istuma-asento, jossa voit olla läsnä, levollinen ja valpas. Olemme aikaisemmin harjoittaneet tietoista hyväksyvää läsnäoloa aistimalla ympäristöämme, hengitystämme ja kehon tuntemuksia, käyttäen hengitystä ja kehoa ankkurinamme. Seuraavaksi laajennamme tietoisen läsnäolon kenttää ja annamme tunteiden virtauksen tulla osaksi kokemustamme. Anna silmiesi sulkeutua. Tunne itsesi istumassa tässä, maan ja taivaan välissä, levollisena ja turvassa. Tunne, kuinka elämän voima, hengitys virtaa kehossasi. Nyt kun alat pikkuhiljaa asettumaan tietoisen läsnäolon tilaan, anna huomiosi suuntautua kohti tunteita ja tunnetiloja. Mitä tunteita voit huomata nyt? Saatat huomata rauhallisuutta ja levollisuutta, kenties hieman turhautumista tai mielipahaa, yksinäisyyttä, surua, riemua tai lempeyttä. Kun huomaat tunteiden läsnäolon, ja niitä voi olla useampiakin, avaa yhteys kehoosi. Anna tunteiden tulla kuulluksi ja nähdyksi. Ota ne vastaan tietoisena, lempeästi hyväksyen. On myös melko paljon ihmisiä, jotka huomaavat tunteita tarkastellessaan, ettei tunnu oikein miltään. Tai että tunteita on vaikea tunnistaa. Myös tämä on tärkeää kohdata tietoisella läsnäololla, hyväksyen. Joskus tunteista on vaikea saada otetta. Silloin voit vain olla tietoinen tästä vaikeudesta. Joskus taas mitään erityistä ei tapahdu ja on aivan hiljaista. Voit huomioida myös sen. Tyhjyys ja ei-tunteminen ovat myös tuntemuksia ja arvokkaita havaintoja itsessään. Jos tunnetta ei löydy, harjoituksen kohteeksi tuleekin tunteen puuttuminen tai tunnistamisen vaikeus. Mindfulnessissa neutraalit hetket ovat yhtä tärkeitä kuin suuret ilot tai surut. Voit antaa kiinnostuksen ja uteliaisuuden herätä kokemustasi kohtaan. Seuraavaksi vahvistamme vielä hetken kykyämme kohdata ja olla läsnä tunteillemme. Palauta aluksi mieleesi jokin mukava tilanne viikon tai kuluneen kuukauden ajalta. Jokin hetki, jolloin tunsit mielihyvää, tyytyväisyyttä tai iloa. Ja anna tämän muiston nousta esille. Huomaa mahdollisesti sen mukanaan nostattama tunteiden virta kehossasi, mielessäsi ja sydämessäsi.
Esiin saattaa nousta hymy, ilon tuntemus, kiitollisuus. Huomaa, kuinka tietoinen, hyväksyvä läsnäolo voi ottaa vastaan tämän kaiken ja tiedostaa kokemuksen moninaisuuden, kokonaisen kokemusten näytelmän. Vaihdetaan sitten suuntaa ja tällä samalla ystävällisellä ja tasapainoisella huomiolla voit suunnata huomiosi johonkin vaikeaan tilanteeseen, jonka olet kokenut viime viikkojen aikana. Älä valitse sitä pahinta kokemusta, vaan sellainen, joka oli vaikka vain vähän vaikea. Kun saat mieleesi tämän tilanteen, jälleen huomaa tunteiden tulva, joka voi täyttää kehon, sydänalan ja mielen. Saatat huomata jännitystä, kireyttä, turhautumista, levottomuutta, mielipahaa tai mikä ikinä esille nouseekaan. Vain huomaa. Huomaa, kuinka tietoinen, hyväksyvä läsnäolo, lempeys ja myötätunto sallivat kaikkien näiden tunteiden ja tuntemusten nousta esiin. Virrata kehon, sydämen ja mielen läpi, kun sinä istut tässä. Tämän sisäisen kokemuksesi kanssa tyynenä ja tasapainoisena. Harjoituksen lopuksi anna huomion palata hengitykseesi, kehoon hengittämässä, ja anna itsesi levätä hengityksen ankkurissa. Huomaa, kuinka se rauhoittaa ja tyynnyttää. Tämän harjoituksen myötä tiedät nyt, miten voit sisällyttää tunteet tähän hetkeen, sillä samalla lempeällä läsnäololla, jolla olet havainnoinut hengitystäsi ja kehoasi. Soitan vielä harjoituksen lopuksi kelloa 3 kertaa. Ja kun et enää kuule kellon ääntä, voit antaa harjoituksen päättyä.